Mitkä päätyy ja harkkaat perään? Jos teillä on otteluista tietoa ja lopputuloksesta, olkaa ystävälliset, tuokaa tietokoneessa toimintaan. Hyvä Jari! Nyt Jari! Nyt on mahdollista! Hyvä siitä! Marko lujasti palaa! Anna armua! Nyt! Nyt pojat! Nyt pojat! Näin teille! Oi saatana saa! On se perkele. Pelimme. Missä mun kalja? Nyt on alapuolella pojat! Tää oli täyden. Ei ois kyllä Janne ottanut. Mä kerkesin just. Kolmosta. Reilu meininkin Kuopiossa. Kyllä. Hyvä Kari! Terve päivää! Yrittäkää nyt olla. Hyvä on! Vielä vaan! Vielä vaan! Hyvä Ville! Maali otti paljon liikaa. Joukkueita odottavat vastustajia, joita Hyvä Sami! Hyvä! Okei! Nyt tarkkaan tätä!